Hirvi. Juomatehtissä täällä on pirkka bzaa, rauperry et kivi. Ikäs mansikkia ja kivilintua vissiin tänne puristettu. Kyllä siinä mansikki tuoksahtelee sitten he maistamaan. Ihan selvät makeutusaineet. Jumalan kekka, hyvä mansikki on pilattu. Tämmönen pitäisi olla rikos. Nyt pirkka käräjille. Mansikeita tuolla tavalla pilataan. Jostain kumman syystä tämä on pahempaa kuin se lemoni, vaikka mansikki on. Mä annan tälle 0/5. Hyhyh. Noi, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.